Haapalanta. Haapalanta. Moi Haapalanta. Moi, moi Haapalanta. Ei Sinne meni. Tuu vaan pahalle. Suki kannattaa maistaa tuota Carlos Fatserinos suklainen toffee-granaatti. On muuten hyvää. Joo, on sitä vähän tullut, on noita suklaata jo tullut maisteltua. نانو في وسط قرشيكا حجي شوية قرشيكا لا حيبش Tarviiko mun niin kauan olla, kun mä otin tässä niin kauan? Ja kyllä tarvii. No ei. You sure about that? You sure about that? Mitä vittuu Kädet siitä? näkyvillä. No, Kädet näkyvillä sieltä. Pidä kädet näkyvillä. Kädet näkyvillä! Pidä kädet näkyvillä tai poliisi käyttää voimakeinoja! Missä ne menee edes? Tossa. Joo. Sinne meni paskaa. Toivoa. Oota nyt vaan, et me ei ole aika kuolleita. Niin, no se. Niin, se. Tätä menoa ollaan. Niin. Välitä. Muista. Ennakoi. Liikenneturva. Oi, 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 oi! Pysäytä se kusinen ajoneuvo nyt välittömästi ja nouse ulos autosta, kädet ylhäällä ja antuu. No niin, rakastavaiset ajoneuvot tiesi, voi jaksa kokoilata tänne perässä lennällä. Niin mä ostin uudet housut, mitä oot mieltä? Joo, no joo, ihan kivan näköiset. Missä sä oot? Mä oon katolla. Mitä vittua? Hyppäät sä vihdoin alas. Hyppään. Noniin, hyvästi. Nyt on mahlaa. Pidä kädet näkyvillä. Älä tule lähelle! No niin, voi vittu. Ihan no ei jumalaumaa. Ei vittu tässä kävele. Autokoulu! Orpo! Onks sä missä sun jarrut on? Eikö sä et tajua mitään? Autokoulu! Tullut täältä sisältä. Vittu, Ei sinne meni. Joo. Haluatko korjata? Sinä pyöräilet. Missä sinä pyöräilet? No mä tuossa jossain. Se on tämmönen Winewoods lapsi. No minä käyn hakkeen virka-asseen ja tulee sinne. Kädet näkyvillä. Kädet näkyvillä. Kädet näkyvillä. Selkäneitä kohde. Selkä tänne päin! Selkä poliisia kohde! Kädet näkyvillä! Haavassa ranta. Tiedustelen sinulta, onko sulla semmoset pinkit tissiliivit? Haaparannalla nopea vuoron lopetuksia, kiitoksia. En mä huu. No kyllä saa vähän huuat. No enkä huu. No huuathan! No kyllähän sinä vähän huuat! Minulla on minun todennut, se vaan halluu kikkeliä pylly. Anteeksi. Nää homoleikit voi jättää vapaalle eikä syö ajalla. Ootahan mä käyn nopea mun aivojen sisässä. No, käyhän kurkkaamassa mitä se löytyy. Ei sun tarvii mua ohjata, kyllä mä oon. Minun pidun nekkaa ihan tukossa. Mikä? Mikä? Nokka. Aha, Tukossa. mä kuulin ihan muuta. Juu niin. Mitä te kuulitte? Ei mitään.